Tervepä terve, hyvä Suomen kansa. Ajattelin aloittaa tämän uuden videologini täältä kaikkien suomalaisten pyhimmästä paikasta, eli saunasta. Oikeimmin saunan pukuhuoneesta, mutta kuitenkin tarpeeksi lähellä. Eli olen tämmönen 35-vuotias naispuolinen hippiäinen Pirkanmaalta. Ja asustelen pienessä mökissä karvasen miehen ja 3 karvasen kissan kanssa. Ja aiheet, mitä ajattelen tällä videologilla käsitellä, niin pyörii ekologisuuden ja omavaraisuuden pyöräilyn ja muun ympärillä. Eli meillä olisi tarkoitus tässä muutaman vuoden sisällä muutaman hyvän ystävän kanssa rakentaa mahdollisimman omavarainen ja ekologinen ja elämää kunnioittava elämäntapa. Ja tosiaan kaikki on ihan alkutekijöissä, että pääsette sopivasti seuraamaan tätä kivikkoista polkua kohti edellä mainittuja periaatteita, niiden noudattamaa elämää. Eli se pitemmittä puhetta, tervetuloa matkaan ja nähdään seuraavassa videossa.